Ville Kakko, Valepa, Hurrikaani 3-1. Erävoitto kuitenkin Hurrikaanille tässä pelissä. Miten itse näit on pelin tänään? No, eka erä mentiin tasaisesti ja niin kuin tämän tason joukkueiden pitääkin pelata tasaisesti. Me vietiin sitä loppuun, kunnes sitten yksi syöttörotaatio tasotti ja meni Valepa ohi siinä. Ja eräpallokin oli harmittavasti siinä. Petrusevits eipä väistänyt kunnari ylilyöntiin, että siinä olisi ollut eräpoikki. Päästiin muistaakseni jopa lyömäänkin kerran eräpalloa, mutta ei sekään kuollut. Ja sitten Valepa korjasi sen ja toinen erä samalla aika tiukka tiettyyn pisteeseen asti. Ja sitten vastustaja tuli hyvällä syötöllä sen erän lopui. Kolmas kääntyi sitten totaalisesti meille. Valepa ei kauhean hyvä siinä ollut. Neljäs kääntyi sitten taas totaalisesti Valepalle. Vähän vuoristorataa oli ja vaikea vaihe on tällä hetkellä menossa. Ja jotenkin vähän sen vaikean vaiheen taakse nyt tuntuu, että liikaa mennään tuolla kentällä. Että peli on kumminkin käynnissä ja kaikki mitä tehdään, niin luetaan seuraavan päivän lehdestä. Vastuut pitäisi vähän ottaa vaan jokaisen henkkohtaisesti enemmän. No, tietysti kehitettävää pelissä on varmaan paljonkin, mutta tänään varmaan joillakin osa-alueilla onnistuttiin ihan kohtalaisesti. Torjuntapeli nyt oli 14-7 Hurrikaanille torjunta. Ootko siihen tyytyväinen? No joo, se on joka pelissä. Me ollaan veety torjunnat ihan selkeästi. Ihan kaikissa näissä peleissä, mitä nyt on pelattu. Ei siinä ole ongelmassa. Laita hyökkääminen on nyt se suurin työmaa. Ei pelkästään hyökkäjien osalta, vaan myöskin passin laadun tekemisen kanssa. Kyllä siellä on se suuri työmaa ja meidän pitää paransa. Tässä kahden erän jälkeen niin meidän laitahyökkäjät olisivat 30 pinnas vastustaja 50 pinnas. Ja sitten kolmannessa erässä ne luvut kääntyy ja pelikin kääntyy. Kyllä siellä on vaan paljon duunia. No sitten Hurrikaanilla oli tänään pois Jesse Mäntylä. Henri Rajala oli kokoonpanossa, mutta ei käynyt kentällä. Ja sitten kaiken lisäksi Aleksi Kyssö oli tänään vielä pois. Ootko yhtään huolestunut tuon Henri ja Jessen kunnosta, että milloin sitten herrat olisi taas käytettävissä? No Jesse kuumeilee toista viikkoa, että aika vaikea sanoa. On tutkittu varmaan nyt tänään vähän laajemmilti, mikä siellä sitten on. Pitkä kuume ainakin alla ja en tiedä yhtään, enkä osaa sanoa, koska Heke polvipiikitettiin tiistaiaamun hyppäjän polvi ja mitään rikki ei ole tulehdus siellä on. Niin sekin on sellainen, että hyvin vaikea hyppäjän polvessa sanoa, miten se paranee, tuleeko nopeasti vai ei. Sitten vielä tietty Sedic puto tuossa akillesjänne vamman takia kahden erän jälkeen pois. On tosiaan haasteita, mutta niillä mitä meillä on, niin on mentävä ja sen asian taakse, että meillä on vähän pelaajia, niin totta kai voidaan mennä, mutta se lopputulos on myöskin sitten sen mukaan. Kiitos Ville haastattelusta, ei muuta kuin tsemiä sitten tuohon tulevaan koitokseen. Kiitoksia.